Nyt on 27. päivä heinäkuuta. Tehdään sellainen tempaus, että lähdetään lomalle. Porukasta tuloa sitten useammalla autolla ja meinatahan olla koko viikko lomalla. On maanantai päivä ja kohta on 2. Sitten ensi viikon maanantaina tullaan takaisin kotiin. Mennään Virroille mökin. Nyt ollaan sitten Virroilla. Tällaiselle mökille tultiin. Tuolla on grillikota. Tuolla on järvi. Mä en oikeastaan edes tiedä mikä järvi tuolla on. Eikä se nyt siitä selviä. Tässä viikon mittaan. Mökki on tämän näköinen. Kuulemma 2014 vuonna valmistunut. Täällä vielä yksin, kun muu porukka on tulossa. Tänne on oikeastaan kaupas vielä. Ja tuolle tavassa. Tuollainen paljon. Poreammos. Mä en oikeastaan tiedä, kuin mikä tämä on.
pitää tyhjätä tuota autoa ja tulla sitten jatkaa tätä kuvaamista sitten taas vähän myöhemmin. Nyt olisi tiistaipäivä. Kello on jo puoli päivä oikeastaan. Käydäänpä vähän katsomassa tätä ympäristöä. Mitä täällä on? Komeita on kalliot. Mustikkoja näyttää piilää. Tämä on ilmeisesti vaskiselkä. Virtaina. Virroilla ollaan. Kuulemasta Tarjanne laivakin menee tästä ohitte. Mahtaa olla vähän liukas tämä märkä kallio. Yön aikana on satanut vettä aika riippaasti. Tämä päivä ollaan varmaan täällä mökillä ihan vain ollaan. Ja osa meidän porukasta käy tuossa jonakin tekemässä pieniä omia retkiänsä, mutta meillä ei ole mitään kiirusta muuta kuin vain viettää lomaa. Huomenna varmastikin lähdetään jonkun pikkureissuun itsekin. Kylläpä täällä onkin mustikoita. Voi hyvä. On, on. Itse en ole ollut mustikas ikänä. Oi, että täällähän ei tohdi oikein kävelläkään kuin ihan mustana. Puolukas on joskus ollut 70-luvun puolivälissä. Ja oli silloin aika nuori. Enkä silloin hirveästi tykännyt edes puolukosta, mutta onhan ne ihan mukavia. Perunuoren kanssa syödä. Pienenä mausteena. Aurinkokin se vain näköjään rupeaa paistamaan, vaikka lupa oli vähän huonompaa keliä. Mikä se tässä on istuskelun mökinä? Mökin terassissa auringon lämpössä. Mun sandaalit ei oikein ole hyvät. Ai aha. Täällä oli toinen laituri. Mä epäilin, että tuossa on vain tuo laituri, mikä tuossa aamun kuvauksissa näkyy, mutta se olikin. Se on se toisen mökin laituri. Käsittääkseni sekin on joku vuokramökki, mutta mä en ole ihan varma. Aika kova rinne on täältä alhaalla. Joo, ja täällä on vene ja laitos. Näin. Sinänsä tämä vesielementti on mulle aika vieras elementti. En ole koskaan oikein ollut sen kanssa tekemisissä, kun meillä nyt on vain se pahainen joki, mikä siitä menee ohitteen.
Sekin oli mun lapsuuden aikana, niin se oli tosi, tosi likaista vettä siinä. Parantunut siitä ajosta. Joo. Eikä sitä oikein ole tottunut sillä lailla kaipaavankaan. Tätä vettä ja järviä, mutta onhan se joskus hieno nähdä. Kokea. Pitää katsoa, mulla on kännykkä takataskussa, kun se pian putoaa tuonne järveen, niin se ei ole kyllä oikein hyvä juttu. Kyllä tämä nyt tuntuu lomalta ja nyt kun vähän tässä murehdutti etukäteen se, että kuinka kerkiä lähtemään, kun viljat tulentuu ja kaikkia muuta sellaista, mutta nyt on tehnyt sellaisen tempun nuo kesäjuhannuksen jälkeiset sateet ja heinäkuun sateet, että sieltä on vilja vesoonut sellaista vihriä vesaa, niin nyt ei ole kyllä puinnille varmastikaan mitään kiirusta. Eli nyt joutaa kyllä täällä tämän viikon verran lomalla. Ja eikä nyt ole maa kaatunut sitten sillä välillä, kun täältä on pois oltu. Tai siis täällä on sieltä pois oltu. Tämä nyt on oikein sopiva keli, ei ole liian kuumutta. Tärkein on näin. Lyhyt hiasakin painoa. Katsotaan, päästäänkö me tuota mäkiä uudesta ylös. Aikamoinen nousu. Nyt on tiistai-ilta ja kello on 9:30 illalla. Vähän on täällä tosiaan sadellut päivälle. Nyt on tällainen pilvinen ilma ja saunas on käyty ja kaikkia muuta asiaa kuuluvaa. Vielä menee joku pikkuisella moottoripahtilla. Pelastusliivit näyttää olevan päällä. Joo, eli tätä nyt on keskiviikkoaamu. Loma on päässyt hyvään matkahan ja täältä on nyt muu porukka jo lähtenyt ja mun oli puhe sitten lähteä tästä tätä perään. Mikähän päivä tämän auton
pehmut. Niin. Eilinen päivä meni ihan vain täällä aikaa viettäisiä. Nyt sitten mennään vähän käymään tuossa pienellä retkellä. Ilma on ollut kohtuullisen hyvä. Niin. Illalla vähän sateeli. Varmasti palataan asiaan sitten, kun me päästään sinne perille. Taas kerran mennä. Väkeä tuntuu olevan. Palataan sitten taas asiaan. Henkilökohtaisesti en kyllä ymmärrä tällaisten autojen olemassaoloa, mutta rumma kötkötyshän tämä nyt on. Pitää näitä tietysti olla. Tällaisia pummeja. Se käyntihän on tietysti tällainen. Joo, ja nyt sitten lähdetään. Lähdetään pois täältä putiikista. Ja paljon jäi nyt taaskaan käteen, mutta ei tänne ole ostamaan lähdettykään. No niin, nyt tästä lähdetään sitten seuraavaan retkikohtaan. Niin tuon toisen porukan perässä. Meidän navigaattorit oli vähän eri mieltä asioista, että minkä kautta mennään. Ja minähän on lomalla, niin mä voin antaa periksi. Enkä jäänyt sitten taakse. Pari pientä ostosta tuli ostettua. Ja reiityspihdit ja hokniittipihdit jäi käteen. Tukkoosta tämä teema.
navigaattori nyt sitten antaa periksi. Jatkan reitin. Tää reitin. Ei raukka osaa laskea uudestaan. Siinä näkyy, mihinkä ollaan tultu. Elikkä mennään sinne. Elikkä tultiin tällaiseen. Täällä on näköjään Inka Oy. Tämä nyt sitten henkselitehdas. Taitaa olla jotakin muuta. Kyllä siellä vissi jotakin toimintaa on, koska senkkerikin tuossa. Siellä on kirpputoria ja kahvilaa ja mennään kamera taivaaseen. Täällä on ilmeisesti kaikenlaisia kameran varausia. Sitten siinä on kunnon studiokamera ja suurennuskoneita. Iso rivi. On historiaa ja kaikki. Ja siinä on filmin kautta paperikehityskonetta ja täällä on tuota oikein studiojalustoita ja kameroita ja taustakartonkia ja sitten on kaikkia salamalaitteita, vanhoja salamalamppuja, sitten on salamalaitteita ja vitriinit pullollansa vanhoja erilaisia kameroita. Aloitusmittaria ja diaprojektoria. Ja siinä on aito valokuvaamon tausta. Ja tällainen valokuvaamo, joka on lopettanut vuonna 28 toimintansa. Nämä tavarat on sieltä. Täällä näyttelytilassa on sitten vuoden luontokuvat vielä vuodelta näytillä. Kyllähän nämä hienoja kuvia on. Paljon pitää nähdä vaivaa tai sitten syvä sekä olla että on oikeaan aikaan oikeassa paikassa. Kyllä se luontokuva on minunkin mukavaa. Mulla ei oikein riitä siihen aika eikä innostus ja filmikuvausaikana se olisi ollut aika hankala. Tällainen täällä. Täällä on sitten vähän museota. Siellä on vanhoja parturikamoja. Siinä
tässä on näköjään vielä näitä kamera, kaikkia rumpukuivaajia ja kiiloutuslaitteita ja kehityskoneita ja piirustuslautaa ja kehityslautaa. Elokuvaprojektoria, vanhoja. Sitten täällä on näitä palokunnan tarvikkeja, kaikenlaisia pumppuja. On eri kokoista pumppua ja moottorisahaa ja moottoripumppua ja käsipumppua. Ja tällainen paikka. Siinä on hevosvetoinen. Se on varmaan 4 tai 6 miestä saa pumpata. Tällainen museo. Siinä on tällainen joku mielikeskus, puhelinkeskus ja sitten on näitä pumppuja ja pumppuja. Pulverikunnallista maastoauto. Täällä oli tällaisia leikkikahoja. Taitaa nallita. Tällainen kuin nostalgiset lelut. Näyttely. 2000-luvun alusta kerättyjä. On täällä. Aika kattaus kaikenlaista. Täällä on sitten näitä nauhoja. Tämä on nauha tehtaan tiloskella. Museo, niin täällä on kaikenlaista. Reikäkorttien korttineulomakone. Kone mekaaninen. Nauhateollisuusmuseo. Ei ole kyllä ennen tiennyt tuota tällaista olevaksi. Siitä on pistetty pyörimään ja vähän alennusta on myös vaihtelua. Siinä on niin kuin eräänlaisia kalkaspuita. Tällaista on täältä ulkopuolelta. Siellä on tuollaiset kuvat seinällä. Kyllä se hienosti kääntyy, kun sen osaa. No niin. Nyt on torstai-ilta ja käydäänpä pikkuisen katselemassa tätä järven pintaa. Mm-hmm.
pientä jaamaa. Alkas sitten aurinkoisena, tuulisena, eikä nyt hirveän lämpöisinäkään. Ja. Yksi pieni juttu huomattiin eilen. Täällä on kummityyjä. Pitää lähteä katselemaan jostakin paikkaa. Ja ensiksi tietysti pitäis saada tuo pyörä irti. Tämä tästä. Vittu kivellä. Se on vähän epäilyttävän näköinen kohta. Olisiko se tuo? No niin, pitää lähteä metsästämään rengas kummikoria. Täältäpä sitä ilmeisesti apua saadaan. Pitää vain odotella vuoroa. Nyt olisi sitten rengas kunnossa. Pitää laittaa se vielä paikalle. Perjantai-päivä ja nyt on vähän tuulista keli. Aurinko paistaa, mutta ei oo mitenkään lämmin.
Niin näin lauantai aamupäivällä vähän katsellaan täällä satamassa. Hienoja paatteja. Tultiin tällaiseen paikkaan, Matias-kappeli. Aika erikoisen näköinen rakennus, tällainen pieni kivinen kappeli. Onpas upea alttari. Niin, nyt on sunnuntai-aamu ja meidän pitää tästä lähteä kotiin ja vähän kuvaamaan rippiryhmäläisiä ja sitten niin, kun on kuvattu niitä ja niin sitten pitää tulla vielä uudesta tänne purkamaan leivi. On sellainen 130 kilometriä suuntaansa ja sellaisen homman tässä nyt pitää tänä päivänä tehdä. Kartanlukijana tässä AM, joka on kunnostautunut hukkakauran nyppimisestäkin, että voisi sanoa se oli jonkunlaiseksi hukkakauramaisteriksi. Ja hänen pitää käydä siinä samassa vähän niin kuin rippijuhlilla, kun minä käyn kuvailemassa.